No niin. Ette varmaan odottanut näin nopeasti videota, mutta täällä ollaan. Ja tänään olisi tarkoitus tehdä mikä toi? R-kioski. Eli mennään suoraan videoon. Tai niinku aiheeseen. Joo. No niin, otetaan tätä blokkeja. Nehän on sinisiä. En oo varma. Kai tyyli niinku sininen. Ja sitten ehkä jotain harmaata tai tummaa harmaata. Mä en oo ikinä ennen tehnyt näitä jotain joo. Sitten joku dioriitti, eiks lattiaksi? Vähän niinku oli labelissa oli dioriitti. Tai sitten, no ei toi on kyllä vähän huonompi. Sitten ei TPA-osalot. Joo, tähän tää tyyli. Kuka vitsi on vapaa? Mitä? Okei, joo, ihan sama. Siis mä yritin aikaisemmin. Bro ei osaa kirjoittaa. Jos ette on mun tiellä, mä otan teitä. Well. On kiva kun te puhutte, niin mä en kuule teitä ollenkaan. Eli mä... Tai miksi mä ei... Mulla premissio ei puhu. Et nyt vittu mee siihen. Well. Katoppa kuka siinä on. Nyt se on tuolla kuopassa. No vaan tämmösiä. Joo, kiva. No ei tarvinnut tehdä panokonetta tuolla äijällä. Mut joo. Tää on tää lattia. No, sitten lattia. Mä en tiedä, tää video, mä en tiedä onko tää liian pitkä. Ei tää oo liian pitkä. Lyhyet videot on vähän semmosia, niistä sais tehdä sit suorat. Täällä on edelleen näitä pullan barriereita, mitä se on pleissailu. Me leikittiin Pablo Super Itemeellä yhdessä kohtaa, niin se löysi sieltä barriereita, se pleissaili niitä, nyt niitä on täällä, mä joudun siivoon niitä. Ei taida olla enää barriereita ainakaan. Ihan oikeesti nää äijät, mä tein tuolla ihan just ton. Joo, kun mä kuvasin tätä videoa aikaisemmin, niin nää samat tyypit tuli. Hei, jos et nyt kuule... No niin, sinne lähti. Vihdoin se lähti. Joo, en oot. Vaikka sitten.
Et sä mun tiellä tai silleen mitään. Jos sä oisit mun tiellä, niin se olisi ihan eri asia. Mikä tähän tulee? Miksi sulla on joku... Okei. Eiku... Ai... No. Tää niinku... Noniin. Hyvä. Pura se vittuun sitten. Kuvasin tätä videoa aikaisemminkin ja silloin noin vähän kiusas, mutta no nyt ne tais lähteä ja et sä osaa kirjoittaa vieläkään. Seiniä vähän se... Joo, PTV en osaa käyttää mitään tommosia... Mikä toi nyt onkaan? Mikä vitsi sen nimi on? Se on se joku... No se on se juttu, millä pystyy placeaa blokkeja. Word Edit kait. En osaa käyttää, niin mä nyt vedän tälleen käsiin, mutta tääkin. Ihan hyvä. Ja katsotaan sitten jatkossa, niin, että haluatteko te mieluummin... Kertokaa hei ihmeessä kommenteissa, että haluatteko te mieluummin lyhyitä vai pitkiä videoita. On niinku... Ihan hyvä semmoinen, että haluatteko te mieluummin lyhyitä vai pitkiä. Tää on nyt vähän... Mä teen sit tähän... Te ette sit saa huutaa mulle, että mä matkin, vaikka mä teen tähän samanlaisen kassan kuin mitä on siellä meidän... Tai no niitten Lidlissä, koska mä teen ihan tarkoituksella samanlaisen. Se oli hienon näköinen mun mielestä. Tiedä jouduks vähän leikkaamaan tätä. Ehkä joudun, ehkä en. Todennäköisesti en, mutta ehkä mä joudun vähän leikkaamaan. Saattaa tulla niin pitkä video. Tän päivän aikana saattaa tulla ehkä vielä yksi video. Ainakin yksi. En tiedä sit niistä muista, mutta ehkä tulee. Tai itse asiassa aika varmasti tulee vielä yksi. Eikö tässä ole smooths tonne noita styrseja? Ei oo. Sitten käytetään noita kivistyrseja. No ihan hyvin. Tähän katto. Siis tätä sais jopa vielä yhdellä korkeammaksi. Mieluiten. Tai itse asiassa ei ehkä. Tai joo. Yksi korkeammaksi tätä vielä. En tiedä onko tää liian Lidli, kun tää on sininen, mutta kai ne ääretkin on sinisiä. Tiedä, ne on semmosia turkooseikaita. Mutta sininen on ihan tarpeeksi. Noin. Nyt on tää outline tehty. Sitten vielä bordered. Noin. Ja.
täytyisi jotain puhuakin, että tää ei mene ihan tylsän puolelle, niin tää tässä jotain puhuu. Tai no, mä oon aika varma siitä, että tänään kyllä tulee vielä yksi video. Ja sit se video tulee olemaan, mä opetan HBMS NTM eli HBMS Nuclear Technology Mod. Mä näytän miten tehdä simppeli RBMK-reaktori. Tai se ei oo kovin simppeli, mutta ihan tarpeeksi simppeli. Mä näytän. Ja sit mä vaan sanoin, tai no mä kerron sit siinä videossa ihan sama. Mä en nyt jaksaa jäppää, kun mä vedän tätä Lidliä tässä näin. Ei kun ei Lidliä, kun R. Toivotaan, että ne imperiumilaiset ei tuu tänne mun luo enää. Mun täysvalta toi armorit, niin ne ei sen takia ehkä tuu. Katto siitä valmiiksi. Noin. Sitten me ehkä laitetaan näistä tyyliin noin kattolamput. Nää on ihan semmoset hyvänlaiset. Sea-lanternejakin olisi muuten voinut käyttää, mutta mennään nyt näillä. Ihan hyviä. Hyviä valoja. Hei, venahtaa vielä semmonen, että mä saan tähän ehkä hienosti laitettua ne ovet. Ehkä. No, joo. Noin. Niin tällä hetkellä kun mä kuvaan tätä, niin itse asiassa se video, se eka video, minkä te nyt näette jo, niin se on tossa editointi valmiina. Sitten mun pitää katsoa tästä keskikohtaa. Mä en tiedä, tuun mä editoimaan sitä yhtään, mutta se on sit sen ajan murhe. En mä sitä varmaan tuu editoimaan mitenkään kummasesti. Niin, nyt alkaa sitten vähän mielenkiintoisempi osa. Mä teen ne ovet tähän. Ja miten mä ne tuun tekee on sama tyyli, mitä mä tein Lidlissä. Koska Lidlissähän mä tein siis ne ovet, jotka sulkeutuu yöllä. Koska mä saan redstone jotenkuten, niin mä tein ne. No, sit me laitetaan tähän tyyliin jotain. Itse tää on varmaan ihan hyvä. Vähän tommonen. Ja sit redstone ja tuo. Missäs ne opetto? Ne on ihan suoraan tossa päällä. No hei, tämähän onkin kiva. Sitten mun pitää ekana selvittää, että... Joo. Noin. Ja sitten jotenkin. Ei toimi. Hei Venä, mä voin ottaa varmaan stone slabbeja ja pistää niitä tohon. Tästä taas se. Mitä mä otin jotain ihan väärin slabbeja?
Tästä videosta muuten oikeesti saattaa tulla aika pitkä, mutta se ei ketään haittaa. Ja jos menee oikein mahdottomaksi, mä voin tehdä tästä 2 osaa. Venä, miksi mulla ei oo... Toi on vähän hankala. No. Nyt on hyvä. Ja sit mä tehdään vähän erillä kun toi me laitetaan. Itses toi on vähän... Tää on parempi. Tällä pistetään ja... Sit me voitais laittaa siihen sileää kiveä noihin päihin. Ja sit siihen voidaan laittaa tommonen trapdoori. Ja nää on sitten niitä mitä lie katto ilmanvaihtoputkia. Ja sit niitä voidaan laittaa menemään. Ja tonne sisälle kans, koska kaupathan toimii sille, että täällä ilmaputkia menee ja sit se menee niinku esim tommoseen ja sit siinä on tommonen. Noihan on niinku in real life. Niin mä laitan niitä nyt tänne vaikka yhden tohon. Sit vaikka toisen tyyliin. Tässä voisi olla 2 tälleen. Ja sitten me voidaan laittaa, tästä menee tähän. Ja miksei vaikka tohonkin. Noin, nyt meillä on tuolla noin. Ja sitten meidän pitää katsoa, että missä ne on. Tossa, noin, siinä on eka, ja sit tossa on toinen, tossa on 1 ja eli, ja sit tossa on noin 2. Noin, ja noin. Ja tuohon toinen. Nyt meillä on täällä katolla nää, miten nää ilmaputket toimii. Ja otetaan toi pois. Noin, nyt meillä on katto ja toi sisäpuoli suurimmalta osin valmis. Meidän pitää laittaa tänne noita, mitäs vitsiä ne onkaan ne. Noin, mikä ne on ne? Mikä hitto sen nimi on? Se on joku barreli tai joku semmonen. Mä etsin täältä. No siinä, tynnyri. No niin.
Siellä on joku kunnon draama. No niin, siinä on vähän tavaraa. Sitten tänne tulee kuuluisa R:n hodari homma tänne, mitä hittoa. Aha, näitäkin pystyy kääntelemään tässä. Tuotapa en tiennyt. Tästä saa R-hodareita. Du. Tee vitsissä mä. Noi. Ja. Sit mun täytyy laittaa se tonne. Noin, mä korjaan sen sit siellä katolta joten johonkin suuntaan sit jossain kohtaa. Ja sit koska täällä on R-hodareita, niin pitäähän niille sitten jääkaappi olla. Niin mä teen nyt meille jääkaapi. Ja mun täytyy etsiä noita luukkuja sitä varten. Ja sitten parreleita. En tiedä onks toi liian. Toi on ehkä vähän liian lähellä. Noin. Tyyli. Ja sit tässä vois olla joku pilari. Sitten tähän tulee R:n hodari jääkaappi. Sitten siihen joku. Saadaanko me siihen tommonen ovi vielä? Noin, siinä on meidän jääkaappi. Itse asiassa tossa on jääkaappi ja sitten itse voitais tehdä niin, että tässä on jääkaappi ja tää on pakastin. Joo, tähän näin. Sitten tänne täytyy tehdä se alue, missä syödään. Niin, näin ja sitten toi on ihan hyvä pöytä. Penkki, toi ja toi. Sitten tohon, tohon ja tohon. Tuohon. Itse asiassa toi on vähän liian lähellä. Tässä voisi olla tämmösiä yksittäisiä pöytiäkin. Tossa kulmassa on tommonen yksittäinen. Sitten me voidaan tehdä tähän tämmönen sohvapöytä. Noin. Siinä on pöytiä. Sitten voidaan tähänkin vaikka tehdä tämmönen pilari. On jotenkin kiva tossa. Tosta saa hodareita. Itse tää pylväs on vaan tiellä. Laitetaan tuohon pylvästä. Sitten tähän voisi tulla tyyliin kassa. Tai joku semmonen. Ja
tyylin tuffii. Sitten joku... Joo, täältä... Mitäs helvet... Mitä vitsissä ne on ne? Kun ihan varmana on tuolla. Noin. Ja sit luonnollisista jäätä. Itse asiassa otetaan mieluummin Pack and Ice. Ei niin, sit se ei oo niin nopea, niin sit se on helpompi hallita. Tohon kassa. Onks meillä mitään? Joo, ja sitten joku harmaa luukku siihen. Ei oo harmaata luukkuu, rautaluukku saa nyt käydä. Voi hienoa. Venää, mulla olis siistimpi idea, jos tää toimii. Joo, tää toimii. Okei, sit me vaan laitetaan tohon vaaleempi, koska sehän on silleen niinku in real life -kisa, tommonen, enemmän tommonen. Joo, tää kassa ei mikään kovin iso saa olla, mut tossa vois olla vielä tyyli 1. Tai sit me siirretään toi tonne. Ei, toi on ihan hyvä tolle. Ja voidaan vielä tohon laittaa ehkä toi hunaja. Noin ja... Sit jos ei se hidastukaan, kyllä se hidastuu tarpeeksi. Sit vaan laitetaan... Noin. Itse asiassa tohon on ihan hyvä lopettaa toi kassa. No niin, sit me täytetään noi sivut noilla trapdooreilla. Paitsi tää, koska itse asiassa tää toimii näin. Joo, sit se piippailee tossa. Tähän tulee aita, että siitä ei tuu ketään läpi. Noin. Ja joo, siinä on meidän kassa. Ja sit me tehdään tänne toi... Niin meidän täytyy muuten varmaan tällekin puolelle laittaa. Itse asiassa ei välttämättä tarvi, koska me voidaan laittaa tohon noin... Mitä ne nyt onkaan? Heräteostokset. Vähän niinku oli siinä Mämmi Imperiumilla. Niin, tohon tulee heräteostokset tohon seinälle. Ja heräteostoksia ei oo kauheasti. Itse ne voitais jopa laittaa torniin mieluummin kuin tommoseen. Pitäis nyt tehdä vaan... Toho heräteostokset. Ja sitten otetaan toi pois ja pistetään siihen toi aita. Itse asiassa toinen semmonen voisi olla silleen, se toinen aita. Tai itse asiassa. Tehdään... Annahan tosta. Noin. Laitetaan tän kassahomman taakse toi ovi. Ja sit siinä on tommonen. Paitsi että se laskee tota. Sitten laitetaan. Joo, nyt se ei tee mitään. Siis me voidaan laittaa se vielä noin päin, niin... Joo. No niin, nyt meillä on R tässä. Tälleen. Toi on kyllä ihan superruma. Otetaan tästä nämä. Tälleen ja... Noin.
tehdään vielä noin, niin se pysyy siinä paikalla. Noin. Ja sitten vielä noin. Noin, jos mä löydän täältä kioski. Done. Ja sit me laitetaan tohon vielä joku savupiippu. Ja nuotio. Noniin, nyt meillä on arkioski. Ja noin. Ihan sama toi nyt saa näkyä. Joo, ja ikkunoita tähän vois vielä laittaa. Joo. Ja sit ehkä tohon tyyliin, missä on toi pöytä ja... Miksei vaikka tohonkin? Nyt meillä on tässä tämä. Ja ehkä me laitetaan tohonkin ikkuna. Noin. Ja R olisi valmis. Mitä piditte, niin laittakaa kommentteihin. Se ois sit... Venä hetkinen. Ja mitä piditte, niin laittakaa kommentteihin ja se ois vaan sitten moikka!